Mua pyydettiin puhumaan maltista. Onko mä törmännyt reissatessa johonkin malttia vaativiin tilanteisiin? No kysy vaan kuinka monta kertaa. Joku asia on pielessä, flygarit on myöhässä, joku, mikään ei vastaa itse sitä, mitä on odottanut. Mutta toisaalta sehän on just se matkustamisen suola. Maltin säilyttäminen korostuu ennen kaikkea ehkä Aasiassa, jossa tämmöinen kasvojen menettäminen, no se on semmoinen asia, mitä kaikki ihmiset välttää loppuun asti. Jos sä menetät malttis, sä menetät myös kasvos. Ja se tarkoittaa sitä, että sä et ole hyvä ihminen muita kohtaan. Mitä tästä maltin säilyttämisestä sit voisi oppia muilta kulttuureilta? No ainakin sitä mä arvostan tuolla Aasian suunnalla etenkin, että maltti, se on hyve. Sitä tavoitellaan ja siihen pyritään välillä ehkä vaan pinnallisesti, mutta kuitenkin ja juuri siksi, että sen avulla, sen maltin ja tyyneyden avulla meidän on helpompi elää isojen porukoiden kanssa rauhassa. Missä päin maailmaa pelaatkaan? Las Vegasissa, Macaossa, Monte Carlossa, Mäntsälässä tai internetissä? Oli korttipeliä, kukkotappelua tai kolikkoautomaattia? Pelaa maltilla.